elämäni on järjestyksessä. Se on kuin muistipeli, jossa kaksi samanlaista palasta loksahtaa täydellisesti yhteen. Jääkaapin ovessamme on 7 magneettia, yksi kullekin viikonpäivälle. Sunnuntai-iltaisin kello 6 kokoonnumme keittiönpöydän ääreen suunnittelemaan tulevaa viikkoa. Vanhempani tapasivat vuonna 1968. Se oli äitini ensimmäinen viikonloppu kotoamuuton jälkeen. Isälläni oli punainen urheiluauto. Häitä tanssittiin juhannuksena. Esikoinen syntyi jouluna. Olemme tavanneet 2 viikkoa aiemmin, kun päätämme mennä laskuvarjohyppykurssiin. Siellä opetetaan, että kun jännittää ja sydän lyö kiihkeästi, sekunteja ei tulisi laskea 1, 2, 3, vaan pikemminkin 101, 102, 103.